Moi, mä oon Viivi Sihvänen Nuorten Väestöliitosta, ja tällä luennolla me pohdimme sitä, voiko seksuaalisen suuntautumisen tai sukupuolen kokemuksen muuttaa. Tieteellinen näyttö tästä asiasta on selvä, eli seksuaalista suuntautumista tai sukupuolen kokemusta ei voida muuttaa hoidon avulla. Hoitoja, joilla pyritään muuttamaan ihmisen seksuaalinen suuntautuminen tai sukupuolen kokemus, kutsutaan eheytyshoidoiksi. Ja eheytyshoitojen tarkoituksena on tehdä ihmisestä sissukupuolinen hetero. Eheytyshoidot on todettu tutkimuksissa tehottomiksi ja haitallisiksi, ja niitä voi päätyä tekemään periaatteessa kuka tahansa ammattilainen, joka uskoo sellaisten hoitomuotojen tehoon. Mutta tällöin ammattilainen toimii omien uskomustensa varassa, eikä tieteelliseen näyttöön pohjautuen. No mistä sitten voisi saada apua siihen, jos seksuaalinen suuntautuminen tai sukupuoli-identiteetti mietityttää? On erittäin tärkeää, että ihminen saa tukea ja apua sukupuolen ja seksuaalisuuden kokemukseen hyväksymiseen, sen kanssa sinuiksi tulemiseen ja myöskin sen kanssa elämiseen. On myös mahdollista saada apua sukupuolen korjaamiseksi lääketieteen avulla. Ja juridinen sukupuoli, eli tämä syntymässä määritelty sukupuoli, on mahdollista korjata 18 vuoden iässä tällä hetkellä. Kun seksuaalisen suuntautumisen tai sukupuolen kokemus tuntuu jostain syystä väärältä tai se pohdituttaa, niin kannattaa hakeutua juttelemaan sellaisen ammattilaisen kanssa, joka ymmärtää ja tietää sukupuolen ja seksuaalisuuden moninaisuudesta. Eli valtakunnallisesti keskusteluapua tarjoaa esimerkiksi Sinuiksi-palvelu, johon voi hakeutua juttelemaan näistä pohdinnoista, sekä tietysti meidän seksuaalineuvonta-chat, joka on suunnattu 13-19-vuotiaille nuorille. Ja sitten myöskin kasvokkaista keskusteluapua ja muita chatteja sekä vertaisryhmätoimintaa löytyy ympäri maata. Toki voit mennä juttelemaan esimerkiksi kouluterveydenhoitajalle, psykologille tai kuraattorille, terveydenhuoltoon. Ja erilaiset järjestöt, kuten Sateenkaariyhdistys, Malkus, Uskontojen uhrien tuki ja SETA tarjoaa vertaisryhmätoimintaa. Ja sitten tietysti kannattaa muistaa seurakuntien sateenkaaritoiminta, nuorisotoiminta ja koulutetut seksuaalineuvojat ja terapeutit, tyttöjen ja poikien talot ja tuvat ja niin edelleen. Äsken mainitsemani tahot eivät ole kattava lista kaikista tahoista, vaan tahoja on enemmänkin. Ja kannattaa etsiä esimerkiksi Googlesta sieltä omalta paikkakunnalta erilaisia vertaistukiryhmiä ja sitten toisaalta netistä myöskin näitä valtakunnallisia toimijoita, jotka tarjoaa erilaisia vertaistukiryhmiä ja chatteja näiden kysymysten pohtimiseen. Ja noista dioista sä löydät myöskin linkit sekä Suomen psykiatriyhdistyksen että psykologiliiton kantoihin, eheytyshoitoihin. Eli näiden molempien tahojen kanta on ehdottoman kielteinen. Käy myös tsekkaamassa meidän muut luennot osoitteessa hyväkysymys.fi kautta Nuorten Väestöliitto. Kiitoksia tästä. Moi moi!